Lekle on neuvonantajana vuosittain kymmenissä yrityskaupoissa. Näissä projekteissa näkyy parhaiten Leklen monipuolinen osaaminen ja sen yhdistäminen. Avustamme yrityskaupan suunnittelussa, eli mietimme optimaalisen yritysrakenteen sekä myyjän että ostajan näkökulmasta. Tulovero- ja arvonlisäverotiimimme varmistavat VeroDD:n avulla, että verotukselliset riskit tunnistetaan ennen kaupan tekoa. Taloudelliset seikat, kuten yrityksen arvonmääritys tai kauppahintamekanismit, ovat keskeisiä seikkoja yrityskaupan eri vaiheissa. Kokonaisvaltaisena taloudellisen neuvonantajana varmistamme laadukkaan yrityskauppaprosessin niin yrityksen myyjille kuin ostajille. HR-tiimimme auttaa yrityskauppaprosesseissa HRDD:ssä ja kaupan jälkeisissä interim-hankkeissa. Avustamme myös yrityskaupan jälkeen koodeyhtiön johtamisen ja esihenkilötyön kehittämisessä. Juridiikka on Leklen ydintä, ja niin se on myös yrityskaupassa vahvasti edustettu osa-alue meillä. Me toimitaan yrityskaupassa neuvottelijana, kaikkien kauppadokumenttien laatijana ja kommentoijana. Due diligence-prosessien osalta avustamme ostajaa tarkastuksessa ja myyjää datahuoneen hallinnoinnissa. Kauppaprosessin käynnistyessä osapuolten välillä otamme ohjat juridisesti ja johdamme toimintaa laadukkaasti kiitetyn tehokkaalla otteella. Meidän arvot ovat ammattitaito, rehellisyys, välittäminen, mahdollistaminen ja aktiivinen positiivisuus. Ja nämä arvot näkyy meidän tavassa tehdä yrityskauppoja. Me otetaan kokonaisvastuu sun yrityskauppaprosessista. Autamme sua mielellään. Ole meihin yhteydessä.